Hei vaan kaikille. Mä olen Samuli Rautava. Mä työskentelen lääkärinä HUSin vastasyntyneiden teho-osastolla ja neonatologian apulaisprofessorina Helsingin yliopistossa. Olemme tutkineet vastasyntyneen antibioottialtistuksen pitkäaikaisvaikutuksia lapsen terveydelle. Tutkimuksemme osoittaa, että vastasyntyneenä saatu antibioottihoito saattaa häiritä lapsen kasvua aina 6 vuoden ikään saakka. Tuloksilla on käytännön merkitystä. Meidän tulee yhä tarkemmin harkita, ketkä lapset tarvitsevat vastasyntyneenä antibioottihoitoa. Ja toisaalta meidän tulisi jatkossa löytää keinoja, joilla voidaan tukea niiden lasten normaalia kasvua ja kehitystä, jotka vastasyntyneenä saavat antibioottihoidon. Merkittävä osa, jopa 5–10% vastasyntyneistä altistuu antibioottihoidolle. Bakteeriinfektiot on vastasyntyneillä hyvin yleisiä ja monet lapset tarvitsevat tämän hoidon. Kuitenkaan tämän hoidon pitkäaikaisvaikutuksista meillä ei juurikaan ole tietoa. Antibioottihoidon tiedetään häiritsevän suolistomikrobiston kehitystä, joten sillä voi olla myös pitkäaikaisia terveysvaikutuksia. Me selvitimme asiaa Varsinais-Suomen syntymäkohortissa, joka koostuu 12 000 täysiaikaisena syntyneestä lapsesta. Tässä aineistossa me osoitimme, että vastasyntyneenä saatu antibioottihoito, oli lapsella infektiota tai ei, häiritsee lapsen kasvua aina 6 vuoden ikään saakka. Tutkimustulos oli aika yllättävä ja uusimme sen riippumattomassa saksalaisaineistossa. Osoitimme myös, että tämä antibioottihoito aiheuttaa suolistomikrobistoon häiriön, joka kestää aina 2 vuoden ikään saakka. Ja yhteistyössä israelilaisen laboratorion kanssa osoitimme, että siirtämällä hiiriin antibioottialtistuneen lapsen ulostetta, näihin hiiriin saadaan aikaiseksi myös kasvuhäiriö, joka vahvasti viittaa siihen, että tämä antibiootin suolistomikrobiston ja kasvuhäiriön välinen yhteys menee nimenomaan suolistomikrobiston häiriön kautta. Tämän tutkimuksen tulokset siis osoittavat, että vastasyntyneenä tapahtuneen antibioottialtistuksen haitat saattavat jatkua pitkälle lapsuusikään. Kuitenkin merkittävä osa vastasyntyneistä tarvitsee antibioottihoidon, joka on parhaimmillaan elämää säästävä ja vammautumiselta säästävä hoito. Jatkossa tarvitaankin tarkempia keinoja tunnistaa ne vastasyntyneet, joille on kehittymässä bakteeritulehdus. Tätä tutkimusta jatkamme. Toisaalta tarvitaan keinoja tukea niiden lasten suolistomikrobiston normaalia kehitystä ja kasvua, jotka lapsena ja vastasyntyneenä altistuvat mikrobilääkehoidolle. Tämä on toinen tutkimussuunta, jota ryhmämme jatkaa.